On paistettuna oikein hyvää toi pyrstökin. Sieltä vielä toinenkin. On minusta nopeampi konsti. Kun ei haittaa vaikka nuo selkäpiikkien eväät. Ja no nyt lähti unohi ottaa tuo peräevä, mutta joskus lähtee tämä nahka ihan hyvin, vaikka ei peräevää ota. Nui se saattaa jäädä, mutta kun ottaa tuo peräevän tuolta, niin aiemmin, niin se ei häiritä tuota nahan poisvetua. Ja sitten toi kalahu tuolta. Nui siinä on purkkikalla alkaa tulla. Oli siellä joku siikakin nämä nyt. Sitä tuota vileerastakin vähän nollata. Kun tylsä vehti joutuu tekemään noista sahausliikettä. No, mukavia nämä pienemmät ahalmiot vileerät. Se menee kerta sipoa sulla, kun on oikein hyvää veitti, mutta alakalle loppuun terotettu tämä veitti. Se on yhdellä vevolla, kun se on kunnossa. Ja valakia liha, kun on jäällä verestetty. Sillä lailla. Otetaanpa pois välillä tuota, missä se piikki on. Ota näitäkin tähän videolle tulisi. Onko tuo kamera oikeassa mallissa? Siitä se lähtee. Oho, oho. Malliesimerkki, kun piikki pidä. Vielä toinen kerta. Mä vedän aina sen tuolla, niin ei se vie noita ihan kaikkia mahanahkoja pois sieltä. En tiedä, tuleeko tästä mitään. Valokin on tuo auringonvalo vähän eri suuntaan. Näin pienistä ei tarvi ottaa noita selkäruotoja. Sitten jos on isompia have, niin mä otan tuosta nuo selkäruot vejään kans. Teen tuohon tuommoseen viiluun. Mutta näin pienillä ei tarvi sitä. Pienet on paljon mukavampi vilehdata. Siisti kala, eikä ole mätiä eikä maitia. Tää on parempia, parhaita vilekaloja tämmöset. Siitä, tuosta ruodosta tulee todella hyvää keitto. Mutta nyt en ota tällä kertaa. Mä en tee mistään muusta kalakeittoa kuin tästä ruodosta. Tuolla pätkin nuija. Tuo osaan pistää sihtiin. Kattilan, kun vesi kiehuu. Siinä 5 minuuttia, kun on siinä, niin lihat varisuttaa pois, niin voi, että tulee paljon hyvää lihaa. Nämä mätimöykyt ei ole niin mukavia. Ja sahaa joutuu, kun on vähän tylsäksi mennyt tuo veihti. Viimeisiä veteitä. Fladenin kun saisi uuden, niin se olisi aivan huikea. Oho. Ei tämä ei nostu yhtä. Hyvin, näin mallihommaksi. Se tahtookin. Illalla. Jää tuohon nahkaankin pikkusen, kun se on tuota huono veikki. Tärkeintä on vileerauksessa, että on hyvä tämä veihti, ei tämmönen. Aika hyvä taikin uutena oli. Tuonne jää tuo ensimmäinen vuoto joskus. Vähän isompia, kun mä vejän tuosta silloin. Tuosta nuokin ruodot pois, mutta ei näin pienestä kannata vilata lihaa, kun ei niin, että huomaakaan sitä. Näin, että ääntä kohti tätä vilahtaa. Tämä kun hyödyntää kalakeitto, niin ei harmita yhtä, vaikka jää vähän tuohon ruotoonkin enämpikin. Enämpikin lihaa
Siinä on mahtava kalakeittovärkki, kun pannee sihtiä siihen perunojen päälle, kun perunat on siinä kypsymässä. Ja tuolla ja vielä pessee tuonne, niin tulee aivan puhas. Kannattaa pestä, jos mennään pakkaseen päättää kalakeittoa varten. Se nimittäin se ei ole hyvän näköinen, kun se, jos et ole verestänyt varsinkaan. Verestää kannattaa ehdottomasti. Se jää punaiseksi tuo liha ja ei hyvä ole, jos et ole verestä. Noin. Ja onpa hyvää kalakeittovärkkiä. Jotkut tykkää näistä mätimöykyistä. Tuo nyt on rikki mennyt. Minä en syö tätä. Mulla tulee sopia rintaa korventaa, jos mä syön tämän. Tämä on ainoa, minkä ketukin jättää syömättä ja linnut jättää syömättä. Eli se ei ilmeisesti ole kovin terveellistä ihmiselle tämä mätimöykky. Mäkin joskus ennen paistonne ja hyviähän ne on, mutta kun luulen, että se ei ole niin terveellistä, en tiedä. Sillä lailla. Siinäpä sitä taas on terveellistä lähiruokaa. Eilen kahton perjantaita ohjelmaa, kun siinä oli näitä elokapina ihmisiä haastateltiin. Näkyvät tekevän pizzaa, läskiä siivutti siinä ja näytti vähän olemuksesta, että siinä ei ole ympäristöä paljon säästetty, mutta sitten mennään sinne kadulle istumaan kuitenkin. Ja siinäkin saadaan päästöjä lisää, kun ihmiset joutuu autolla kiertämään sitä. Kyllä se on niin hölmyä homma. Voi hyvänä aika. Mutta ei siinä kukin tyylillä. Ja nämä sitten komposti. Tässä tulee hyvää kalakkia. Komposti ei tarvitse ruokamultaan kalakkia laittaa, kun nämä kun laittaa. Komposti on toiminut nyt, tuossa vanhasta pakastearkusta tehty komposti on toiminut koko talveen. Ei ole tarvinnut, kun minulla on täällä tätä sähköä, tuo sähkökaapeli semeleksi siellä, niin Heidi Hautala tykkää hirveästi kans, kun sähköä käyttää paljon kaikessa. Ei vaan missään puita mene polttaa. Annanpa tuonne, ei nyt tarvi kuivikkeita tuuakkaan. Tässä näkyy olevan entisiä ihan niin. Ja kyllä kivasti höyryä ja kyllä tulee hyvää ruokamultaa. Sinne niin. Vaikka lokit tuossa äsken huutioon, ne tulee tänne pihaan, kun joku kilometri merelle aina huutata. Tule harmaa lokit huuttaa. Bosniassa yhtenä keväänä niin toukokuun ja huhtikuun vaihteessa niin vaimo sanoi, että lokit huutaa venneen reunalla istu ja huutaa, että tule. Vaimo lähetti viestiä Bosniaan mulle sinne. Mutta ei tässä nyt jouva, kun projekti, humanitaarinen projekti keskeisillä. Sillä lailla. Siitä tulee multaa, saadaan potut kasvamaan.